kaks, kolme, neljä, kuusi, kymppi. Anteeksi. Ole hyvä. Yritit sä huijata mua? Tosi hyvää uutta vuotta. Samoin itsellesi. Perkeleen, Anna. Ootko sä sokee? Jos mä en oo kattamassa, täällä maksetaan vaikka vessapaperi. Mistä sen erottaa? Se on ihan oikein. Ei oo hologrammia! Mitä rammia? Mitä rammia? Holo! Kaikissa on nykyään hologrammi. Mistä tietää? Mun on kaikki niinku leikkirahoja. Perkele! Sä täällä nokaat ja luet lehtiä. Tekisit töitä, saatana, huuhkaja! Päivää. Olikohan teillä vanhoja markkoja myynnissä? Vanhoja markkoja? Perkele, vanhoja markkoja!